Hetikö nappas? Heti nappas. Muutama minuutti oltu tässä ja heti nappas. Pian ahve heitä ja se takaisin. No sen verran pieni, niin heittää takaisin. Mihinkä se otti? Otti tämmösen mormuskaa. Ekaa kertaa elämässä testailen tämmöstä. Täällä on väline urheiltu ennen pilkkireissua. Joo, pikkusen ahkiota haettu ja tommosen pikkusen vapatelineen. On se kyllä. Tämmösen retkirepun ostin. Aika hyvä. Kyllä. Pitäis vielä kalaa saada. Tällä hetkellä tilanne 1-0. Kello on ehkä 10 suurin piirtein. Tässä on koko päivä aika. On kahvia mukana, eväsleipää ja kaikki on hyvä. On. Keli on hieno. No. Aurinko paistaa ja tammikuun alku. Pitäis me sanottais joku 15 senttiä, tuossa oli jäätä. Jotain sen verran joo. Sen verran ja tässä on koko päivä aikaa. Näkää muitakin pilkkiöitä. No on niinku ihan keskellä syvää. Yksin kappaleen, mutta Tässä on niinku jotain 8-10 metriä syvää, että kaveri vetää sitten. no varmaan kuhaa tai jotain. Niin. Veikkaisin. Kova kaveri. Voit käydä kysyä vähän vinkkejä. Niin jo. Tää on meille eka kerta täällä. Tai pilkillä. Mehän voidaan mennä antaa vinkkejä. Hei, se noin sää. Eka kerta. Mulla on pauskoja. Joo, eka kerta pilkillä täällä. Me ollaan käyty kesällä itse asiassa täältä saatiin se mun eka kuha. Joo. Kuha ja se ennätyshauki. Sille ollaan nyt käyty tässä kalassa. Lassi on vähän enemmän. Ja mun ennätyskuha myös. Ja ainoat kuhat täältä ylipäätään myös. Iso hauki tuli myös syksyllä. Joo. Keli on kuin morsi. Ei mitään valittamista. Tää on siis hienoa olla pilki. Oh. Kerrankin tässä on mobiileranta tää. Juu. Et kerrankin täällä on hiljasta järvellä, et ei oo mitään saakelis vesiskoottereita tää hillumassa. Mut palataan astialle Kohta taas. varmaan moottorikelkat sitten tulee. No niin, se on 1-1. On kyllä hienoa. Siinä on ruokako. ruokaksi. Ja itse asiassa menikö jopa johtoon, koska on isompi. Ei, se on määrä ratkaisu. Ei tää tasapelikään pääty. Miten se ratkaistaan? No eihän tässä on vielä monta tuntia aikaa. Ei se vielä tähän pääty, mutta Mä menen kotiin ruoan kanssa. kyllä, että se on on 1-1 tällä hetkellä. Katsotaan miten päivä päättyy loppujen lopuksi. Hei, ei muuta kuin morria veteen. Säkin vietyä kotiin pienisiä. Kyllä, äsken oli niin pieni. Periaatteessa senkin voisi ottaa, jos niitä ottaisi paljon, niin saa hyvän kalasopan, mutta se on ainoa. Mut jatketaan. Tällä lähettiin. Me makitan pipolla, mutta tää on siis muodostunut legendaariseksi meidän kaveriporukasta tää mun lakki. Perintökallas. Lampaan taljasta tehty lakki. Tämähän on siis, voin sanoa, että tää on kylän komein kalastuslakki. Pilkkilakki. Kyllä sä oot kylän komein mieskin. No sekin vielä kaiken lisäksi. Mun jälkeen. Mutta mennään itse asiaan. Mä nyt laitan sen mormuskon, kun Lassi saa ton ruokakalaa ja nyt pitää tässä itekin saada ruokakalaa, että pysyy hyvä kirjeellä, ettei ihan näy nyt nälkää, niin palataan vehkeet kuntoon. Selvä. Palataan astialle taas. No niin. Palataan rikospaikalle, mistä saatiin kalaa aikaisemminkin. Tää on vähän pilvessä, kun varjos tää mesta nyt. Ei kauan. Mutta ei oo kauan, se on ihan Kintshalle tulee esiin, että me käytiin tuolla vastarannalla testaa tuo Kaislia. Miten näkyykö tässä kuvassa, mutta Kaislikon tuo reunan. Sieltä ei tullut mitään. Oli hemmetin huono. Ei nyppy. Tää mä kävin nyppimässä, niin mä ajattelin, että me tullaan takaisin tänne, jos saisit ruokakalaa. Vähän testailla. Tää on eka kerta tosiaan pilkillä täällä. Ei vielä ihan tiedä näitä kaikkia paikkoja.
paikkaa, mutta keli on vieläkin mitä mahtavi. Aurinko paistaa. Nautitaan. Katsotaan miten käy kisassa. Me ruvetaan kairaan reikiin, niin katsotaan, jos kohtaa se rupes ahvenia tulemaan. Aletaan kairaamaan. Nyt mä testailen jyki. Mikä sulla on siellä? Olikohan Jasun tiara muistaakseni? Joo. Se on viime vuonna ostettu, niin en muista. Joku Jasun se oli. Jasun se oli, mutta en muista. Eli pilkki-jiki. Pilkki jyki. En muista tarkkaa mallia. Testataan nyt sitä. Juu. Mutta vähän oma kokemus on, että niillä ei tuu mitään. Että on ihan huijausta, kun katsoo netistä videoita, että sillä saa jotain. Yritetään nyt saada niinku Jotain. myytti murrettua. Aivan. Elikkä sä oot niinku myytin murtaja. Myytin murte. Kautta pilkkiä. Vähän näytänkin siltä viiksi mursulta. Se on. Mikä siinä ohjelmassa on? En Kyllä. tiedä kaverin nimeä, mutta En muista mäkään, mutta se on kova fyy. komea mies. No. Ja sitten sä vähän siitä nykit. Nyt siitä ja pikku nyppyä. Joo. Tosta taitaa saas houkutelta. Jos ei kohtuu, niin vaihdetaan mormusko. Joo. Sitten jos se silläkään nappaa, niin vaihdetaan eri värisiä mormuskoja. Ehkä kokeilen pystypilkkiä, missä on pian tapsi alla. Ja sit siinä on toi mormusko päässä. Se voi olla sit ihan kans mitä mä testaan kohta, jos ei niinku. Mä annan tälle 5 minuuttia aikaa tälle jikille ehkä, maksimissa. Kirjoita siimaa. Kireitä siimu. No niin. Palattiin rikospaikalle, eli tekoille reijille. Ja nappas. Juu. Ihan tämmönen valkoinen morri, missä valkoinen kärpäsen toukkaa. Sitä laitoin tonne ja laskin pohjaan, nostin siitä 30 senttiä ja toinen koma ja vannun karkea siitä. Se on 2-2 tällä hetkellä, mutta todennäköisesti koolla on väliä. Mutta ei tiedä nyt, jos tästä on. Mutta jos tässä rupeaa napsiin, mäkin lähden heittämään nyt ton oman pilkin tonne, niin katsotaan. Tässä on vielä monta tuntia aikaa, koska nyt on vasta kello 1. Jos en valehtele paljon. 20:01. Niin tässä on hyvin aikaa vielä, aurinko paistaa ja vähän on kylmä, niin kuin näkee kaveri. Parrasti on vähän jäässä, mutta se on ton volyymimies. Kaikki on mahdollista aina. Suomalainen voittaa aina. Murra. Sieltä päivän isoin. Onni. Se on hyvän kokoinen. Ottipelinä oli morri. Jos tosta sen saa vielä. Tämä on perskarvanen. Oliko se toukkaa vai ihan tolla? Oli tossa se toukkaan kaverin suus, mutta Aivan. hyvän kokoista. Siis tästä tulee meidän vakkarin pilkkipaikka kohta. Tää on ihan hemmetin hyvin tullut. Jos sama meno jatkuu, niin todellakin. Tää on selkeästi iso. On, heittämällä. Tää on hyvän siis Tästä on ihan hyvät fileet tulee. tästä saa hyvät bileet. Ja kun nyrri pois kaverilta. Ja mä virittelen vehkeet takaisin, kun tonne järveen niin saa. Onneksi olkoon tossa. Kiitos, kiitos. Jatketaan samaa menoa. Jatketaan sama. Eikä enää sai särjen. Talouslohi. Sieltä oli aika möllykkä uusi. Nyt Lassi on johon yhdellä kalalla. Kisa on kova. Kerrankin. Tää on kyllä hyvä paikka. No, tää on ollut hyvä. Pikku hyvin välein. Niinku tasaisin väliä jotain tulee. Jep, näin on. Me jatketaan. Näpytkin jäätyy tässä kuvatessa. Ja taas tulee. Taas tulee. Täällä on varassi menee silmät solmuun ja mennyt varmaan. Mutta hyvän koko. Tuo on varmaan isompi kuin se edellinen. En oo ihan pommin varma. Syöttipeli sama kuin edellinen. Karvaperse. Tää on hyvä punainen
morri karva perseellä. Ja tää on ihan hauska, kun mehän ei olla kumpikaan morreelikin pilkitty. Niin nyt molemmat on aika hyvän kokosta sen puoleen. Juu, äsken tuli mulla ihan tommonen pieni pystypilkkiin nappas. Mutta me taidan vielä johtaa yhdellä tätä kisaa. Ja Lassi johtaa kusisella särjellä suomuksena. Kello on 3. Aurinko laskee puiden taa. Kirpy. Laiduntaa. Tappionsa myöntää. Elikkäs Lassi 7 kalaa, josta 2 oli kusista särkeä ja meikä 4 ahventa. Ei voi mitään. Semmonen on tää peli. Aina ei voi voittaa. Aina voi voittaa. Siinä on päivän saalis. 2 alinta on muu. Yläkolmikko Lassi.